No jännittääkö se vielä? Jännittääkö? 30. No Vähän. Perhana mitä ukkoja. Perhana mitä ukkoja. No siinähän nyt näkyy tietysti tuo nuoruus teki vähän tepposia ja sillä lailla vaikuttaisi, että olisi hyvä olla koiralla vielä ennen lisää kokemuksia, hyviä kokemuksia elämään, koulua ja semmoista, että se vähän joutui nyt niinku yllätetyksi tässä. Niin, ahtaalle. Ja sen tähän nyt niinku kelekan vetokin, niin sehän oli äärettömän siisti, että just se kesti sen ja se kaikki meni. Mutta ihan se omilla jaloillaan seisoo, että ei se samanlainen koira tältä lähtee. Ainoa naurettiin vähän tuossa, että seuraavan kerran jos tuut ja rupeat tänne päin kääntymään, niin se lyökin vinkkarin vasemmalle ja lähtee takaisin. Mutta laukaus varma, niin se ei ollut mitään ongelmaa. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin +3, kun vieras ihminen sitä jututtaa. Ja nyt tuossa kun se joutui hyökkäyksen jälkeen ja seinällä, niin ihminen uhkasi sitä, niin se sitten ihan oikein niin kuin, ollaan kaverita, se niin kuin työntyi oikein. Mutta se mikä sitä eniten vaivaa, niin on tuo sen pehmeys, kovuuspehmeys. Se muistaa äärettömän niin kuin asiat ja se on -2 pehmeä ja se on se suurin ongelma siinä. Eli hyviä kokemuksia vaan ja hyvää hoitoa ja semmoisia, että sitä ei saa yhtään ruveta paapomaan, että sen pitää itse ratkaista. Ja varmaan se on tehnytkin. Niin. Mutta se on sen ongelma. Sitten tuo temperamentti siihen tekee vähän lisää sitä. Se on äärettömän nopea huomiokyky. Sen mieli tekee vähän tepposia ja sitten kun se yhden kerran nyt säikähti, niin sitten rupesi olemaan joka paikassa uhkaa. Eli mielikuvitus pelasi ja sitten kaikki äänet, se reagoi hirmu herkästi pieniin juttuihin ja se tekee, kun se on erittäin vilkas, sen mielen vilkkaus on nopea, niin se on +1 erittäin vilkas. Hermoiltaan se pysyy niin kuin kasassa ja sen tähden pystyttiin menemään tämä testi läpi, että se on hieman rauhaton, on se sanamuoto +1 on se hermo, että se on ihan plussalla. Ne hermot ei ole sen ongelma. Sitten tuo taisteluhalu, no sillä on hyvä moottori siellä, se haluaa kamppailla vähän, nyt se ei enää kamppailla, mutta tuossa alkuun vapaassa tilassa se halusi kamppailla ihan kunnolla. Kyllä se tuossakin vielä niin kuin puolustushyökkäyksessä, sehän oli ihan mukana, samaten seinässä se henkisesti kamppaili vielä jakso sieltä, mutta tietenkin kun uhka nousee, niin sitten se antaa perään. Se on +2 kohtuullinen tuo taistelu. Puolustushalu, kun teidän laumaa kohi hyökätään, sillä on sitä halua siellä, mutta rohkeus vähän tekee tepposensa, se ei uskalla ja sitten kaikki, mutta halua me haetaan ja se on +3 kohtuullinen ja hillitty se kuitenkin, että sillä on se on ihan hyvä halu. Sitten terävyys, kun se on yksin tuolla seinässä, siinä se ei meinannut uskaltaa ruveta nousemaan ihmistä vastaan. No sitten se kuitenkin vähän mosahti, mutta siinä oli jo pelko ja pako, reaktio oli kova, voimakas. Sen terävyys niin kun on +1 pieni, mutta koira on rehellinen. Se heti kun uhka loppuu, niin se niin kun, että ollaan kavereita. Se on äärettömän rehellinen ja silleen ystävällinen sitten kuitenkin, vaikka sitä uhattiin. Se on hyvä. Ja toimintakyky, se on tuo kelekkakoe on siinä se ensimmäinen. No sitä piti vähän kierrellä ja katsella, kun se on niin voimakas se pelkotilanne. Sitten se palautuminen kesti jonkun aikaa. Sitten pimeissä huoneissa piti vähän avittaa kanssa. Mutta kun se lähtee kuitenkin, se pystyy toimimaan, mutta sillä on vaan niin kovat ne järkytykset aina näissä. Niin, se vähän niin kuin lamaantuukin toisaalta, mutta kuitenkin se sitten jaksaa mennä eteenpäin. Niin siinä vähän puhuttiin tästä, että se on +1 kohtuullinen tai pieni. No pieni on pikkusen liian vähän, kohtuullinen on taas pikkusen ehkä liikaa, se on koiralle eduksi. Se on aivan siinä kohtuullisen alareunassa. Onko se pieni vai kohtuullinen? Se on nyt merkattu +1 kohtuullinen sen toimintakyky. Ja ainoa miinus, kun se tuli tuosta pehmeydestä, sieltä on -16 ja 134 oli plussia, niin loppupisteet on 118.